metsäomistaja soitti tossa, että tos vähän raivattavaa. Niin ei mitään, mä kysyin, että no paljon sitä olisi tässä, jos vähän kiireitä. Niin ei siellä ole kuin muutama risu. Selvä, tullaan hoitaa. Ollaan täällä toista viikkoa raivaamassa niitä muutamaa risua. Muutama risu tosiaan. Aivan tsoukkina pikku alkukevennys tuohon. Mutta kiva välillä raivata tämmöisiä kohteita. Joutuu niinku ite miettimään ja pääsee valikoimaan, että mitä jätetään pystyyn ja mitä kaadetaan. Nyt on vähän aikaa vievempää kuin tässä niinku selkeästi, että niinku istutettuja puita jäljellä tai näkyvissä, että noin nyt lähtökohtaisesti jää ja sitten muuten vähän tilanteen mukaan. Mutta tässä on periaatteessa jokainen puu melkein, niin joutuu vähän katsomaan, että jätäänkö tuo vai tämä. Ja sitten just, että mitä puulajia, mäntyä, kuusta, koivua. Että täällä on vähän niin kuin vaihtelee aika paljon, että mitä täällä on pystyssä. Ei mitään, näihin kuvia tunnelmia. Jatketaan harjoituksia.